aloittaa. Noniin. Noniin. Eli tää Kevlarihan, tää kestää ihan mitä vaan, ei sommakin hauelle. Ei näy sun kevlaris kyllä ollenkaan, kun täällä on niin pimiä. Eli tässä on niinku monofiili sitä varten, että kun se iso kala nappaa kiinni, niin monofiilista saadaan se tarvittava jousto, koska tää Kevlarihan ei jousta yhtään. Ja Niin, joko kauhean leuvot antaa periksi tai sitten joku leikari hajoaa tuosta matkan varrella, kun ei vetolujuus kestä. Sitten me tehdään tämmönen ihan normaali palomar-solmu tohon polvikoukun varteen. Poikki. Katsotaan tää palomar-solmun tekeminen tässä vielä porukalla. Ennen kuin mennään saunaan. Niin. Älä näytä käsissä heijasta. Otetaan tommonen lenkki niin kuin Matti on opettanut ja läimästään se tosta läpitte. Ja sitten tehdään ihan tämmönen yksinkertainen normisolmu. Ja sitten tosta lenkistä pyöräytetään tää, mitä sit ikinä ollaankaan siihen solmimassa, niin olisi se sitten leikari tai lukkoleikari tai mikä tahansa, tässä tapauksessa polvikoukku. Ja sitten ruvetaan kiristää, niin kuin huomaatte, niin tää on aika hemmetin huono luistamaan tää kevlari. Mut noin se on siinä kiinni ja pysyy. Saa sitten ihan metritavarana ostettu Motonetista tai 12,70 10 metrin rulla. Vastaavista hyvin varusteluista kalastuskaupoista. Siinä on nyt polvikoukku liitetty eikä varmasti anna toi solmu periksi. Ja solmu ei kannata nyt monofiiliin laittaa, mutta kuituihin ja sitten tämmöisiin kevlar-perukkeisiin, niin se on ihan tymäkäsiä. Voi vähän häntää leikata, niin ei kalat siitä sitten kovasti pelästä. Ja tämähän oli niinku handmade, eli niinku käsin tehty. Vai miten se